Single mom working 2 jobs, struggling. What she wouldn't do for some calm, she juggling. 2 sons, a daughter on her arm. She love her kids, never ever she lets them. JVG, J vitun Gällis. Se on mun nimi. Yo. Se on mä Gällis, suoraan mäkkäristä, äläkä kutsu mua räppäriks. Mä tulin laittaa faktat tiskiin, paskat valuu sulle viksi. MC Mane ja Timo Soini, mikis on tänään siskos Broidi, Mac Bose, ku Ricky Rose, unohda Petri Tissi Shows. Tulee mieleen parviaine, pillu esi ja vartimaine. Mäk ei tarvi vitsiohjeet, ku tyllytään tääl sipsipohkeit. Kyllä niistä hae salikortti, Mäk imee vaan pari norttia. Höyssit saa multa lampaita, Mäkillä on kohta kulta hampaita.